Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa seuraamaan Pokémon Sapphiren Let's Play, eli pelataan sarjaa. Tällä kertaa olisi tarkoitus saada toi kolmas badge tuolta Pokémon salista täällä Mauville Cityssä. Ollaan saatu pyöräkin alle. Ja ennen kuin tuonne päästään tuonne Pokémon Gymiin, niin meillä on täällä vastassa tällainen vanha tuttu, nimittäin Vali, joka tuolla Petalburg Townissa, silloin kun itsekin aloittelimme vasta tätä omaa Pokémon seikkailuamme, niin hän siellä ton Raltsin, tämän samaa lajia olevan Pokémonin kuin meidän mediopoju on, niin hän nappasi sieltä ruohikosta meidän avulla. Ja hän on nyt täällä sitten kuvittelemassa suuria itsestänsä ja setämies täällä yrittää toppuutella, että ei Welly sinusta vielä ole Pokémon Gymin näitä mestareja haastamaan, niin Welly nyt sitten haluaa näyttää voimansa ja taistelee meitä vastaan tuolla yhdellä ainoalla Raltsillansa. Hänellä ei ole mitään muuta Pokemonia vielä kerättynä, ja sen lisäksi toi Raltsi, niin se ei ole tainnut kohota aivan valtaviin sfääreihin vielä tässä välillä. Että kun se taisi olla joku 5 levelillä silloin, kun se napattiin, nyt se on vasta 16 levelillä. Meidän liekkikana, niin hän on tosiaan, kun toi me tiedetään jo omasta kokemuksesta, kun meillä on toi sama mediopoju tuota Pokemoni, niin ei se kestä fyysistä kurmoutusta, kun täältä katti isketään, niin 16 levelinen Raltsi sieltä tipahtaa, kun 23 levelinen erittäin fyysisesti pätevä liekkikana sitä hivuttaa. Ja nyt on Wellinkin se myönnettävä, että ei ihan vielä oo menoa noihin Pokemon Gymeihin ja varsinkaan sitten sinne Victory Roadille ja Eliitti nelikkoa vastaan siellä Pokemon Championshipseissä. Mutta Wally jatkaa nyt matkansa sinne, kun se nyt Vendaturf Town, se vihreiden niittyjen ja puhtaan ilman kaupunki, kun siellä Petalburgissa oli sen verran huono ilma ja muutenkin aiheutti heikkoutta se paikka. Mikä Verdaturf vai Vendaturf? En tiedä. Mutta tosiaan nyt päästäis tonne Pokemon saliin, sähkötyypin Pokemoneja sisältävään Mauville City Pokemon Gymiin. Ja Watsoni on siellä toi mestari. Mutta sitä ennen voitais pikkusen meidän Pokemonien tasoja nostella. Täällä meillä on tämmönen Pokemon Daycare. Täällä jonne saa Pokemoninsa jättää päivähoitoon ja siellä sitten kasvaa leveleitä ajan saatossa, mutta itse en halua luopua yhdestäkään suojatistani. Meillä on tosiaan täällä mediopoju on kihonnut jo samalle tasolle kuin mitä oli toi Wellin Raltsi. Teräskädelle haluaisin mieluusti lisää tasoja, mutta pitäisikö toi mediopoju nostaa vaikka 18 levelille ennen kuin siirretään toi EXP Share tänne teräskädelle. Nyt lähdetään kohtaamaan sitten täällä ilmeisestikin double tai mikä kaksoistaistelu ikinä onkaan, niin täällä ilmeisestikin sisarukset tai jotkut, niin täällä sitten Makuhita ja Zigzagoonin kanssa hyökkäävät. Makuhitan pitäisi saada hoidettua tällä Peck-hyökkäyksellä, mutta toisaalta se ei ole varmaa, että saadaanko se Makuhita sillä yhdellä iskulla maanrakoon, joten pitäisikö double kikata toi Zigzagooni tuosta, kun se on normaali tyyppi Pokemon. Ja sitten jos se sattuu jäämään henkiin, niin Nature Poweria vaan. Sitten Lummenlehti viimeistelee, mutta ei ollut pelekoa. Noi sieltä 17 tasolle mediopoju ja yllättävän vähän toi spesiaali ättäkin tollakin kasvaa tuolla mediopojulla tässä tasojen varrella, että pitäis melkein saada se kehitettyä. Ai! Makuhita käyttää samaa hyökkäystä, mitä se käytti tuolla Dewford Townin siellä Pokemon Gymissä. Mm.
No, ei olisi pitänyt epäillä liekkikanan kykyjä. Ja se on toi Flying-tyypin Peck-liike, niin se on näitä Fighting-pokemoneja vastaan äärimmäisen tehokas. Ja oon miettinyt tässä, että kun toi on tosiaan toi... tämä Mauville Cityn Pokemon-mestari, tai salimestari, toi Watson, niin kun se on sähkötyypin Pokemonia ja käyttää, meillä ei oo yhtäkään semmoista Pokemonia, joka olisi super effektiv sähkötyyppiä vastaan. Pitäisi olla Ground. Tai no, itse asiassa onhan meillä ruohotyypin Pokemonia, mutta valitettavasti... sillä Watsonilla niin on näitä magnetoneja ja magnemaitteja, kun sillä oli. Ja ne on sitten puoliksi terästyypin pokemoneja, niin siinä auttaa tuli tai sitten toi tuli tai fighting tyyppi, niin ajattelin, että koulutetaan tätä meidän liekkikanaa pikkusen vielä. Se on muutenkin tosi hyvällä tasolla, mutta vielä pitää saada lisää. Vingulli 12-tasoinen. Nämä Pokemon Breederit, niin näillä on kaikki tuota Pokemonit samalla tasolla. Ja kun ne on 12 tasoa, on tuommoinen suhteellisen matala, niin ei pitäisi kauheasti olla tuota sanomista. Ja tää on hyvä paikka tuota kouluttaa näitä sun eri tyypin Pokemoneja, kun täältä tulee vastaan tosiaan eri tyyppiä olevia Pokemoneja. Nyt esimerkiksi kun tuli tää Marilli vesityypin Pokemoni, niin totta kai kannattaa Lummenlehti pistää sitä vastaan, kun se on kuitenkin ruohotyyppiä. Ja ajattelin muuten itsekin, että pitäisikö tommonen Marilli hommata. Ihan vaan sen takia, että saatais yksi semmonen HM Slave, jota voi käyttää surffaamiseen ja vesiputousten kiipeämiseen ja tämmöisiin. Goldeen sieltä tulossa. Ei, emme vaihda Pokemonia. Vesityypin Pokemonia vastaan on kanssa aivan mahtavaa käyttää tätä ruohotyypin Absol-hyökkäystä. Mutta toi Lummenlehdellä kuitenkin loppu viimein aika huono toi, niinku tuli sanottua tuosta mediopojustakin, niin haluaisin, että toi Special Attack olisi pikkusen parempi, että saatais ykkösellä tommoset 12 tasoiset, kun kuitenkin ollaan itse kivuttu jo noin korkealle tasolle. Oi, fake out. Joo, kyllä me voidaan varmaan toi growli kokonansa poistaa. First turn, first strike move that causes flinching. Että, kuulostaa todella hyvältä. Mutta sekin on todennäköisesti semmonen, joka osuu huonosti. Noi tommoset flinch-liikkeet on semmosia. Mutta voidaan me ruveta sitä käyttämään, että saadaisiin etulyöntiasema. Roselia seuraavaksi, eli se on tommonen ruohotyypin Pokemoni, niin sehän hoidetaan päiviltä liekkikanan liekeillä täältä. Tosta! Aivan hienosti, super effektiivia, ja tosiaan kun toi oli niin matala tasoinenkin meidän liekkikanaan verrattuna, niin eihän siinä taas ollut pienintäkään epäilystä, että miten siinä käy, ja lisää ruohotyyppiä. Shroomish siitä heitti henkensä. Ja Skitty, normaali tyypin Pokemoni, sekin kaatuu, kunhan täältä vähän tuplapotkua nassuun pistetään. Ei tarvitse yhden iskun noista kahdesta, niin meidän kisu sitten taintuu. Es, 24 levelille. They are growing properly. Tolla laillahan niitä kasvatetaan, kun pistetään Pokemon-kouluttajia vastaan ja saa lättyyn sitten. Mitäs sä haluut? Air is tasty here. Ajattelin, että tulisi taistelu. No sieltä tulee taistelu sentään. Niin, kun tuli jo puhetta siitä, että kun noita HM-slaveja pitää käyttää, kun tässä on enemmän HM-iä tässä Pokemon Sapphireissa, tai ainakin vähintäänkin yhtä paljon kuin mitä noissa myöhemmissä sukupolvissa on, niin
tosi paljon menee tuota ihan vaan pelkästään siihen. Ihan vaan pelkästään siihen noita hyviä liikepaikkoja, kun pitää niin monta tuommoista HM:ää keksiä. Tai laittaa sitten tuota noille pokemoneille, että pääsee yleensä eteenpäin. Okei, sillä ei ollut kuin yksi pokemoni. Joo, joo. Se on kun tuon äskeisessä taistelussa oli niin monta pokemonia, niin oletti vaan, että sieltä tulee taas useampi kerralla, mutta ei tullutkaan. Niin, pitkästä aikaa Wild Pokemon taistelu, mikä sieltä tulee Zigzagoon. Aivan kauhea, tai 13 tasoinen Zigzagooni. Double kick siitä. Noin, hienosti. Tipahtaa jälleen kerran. Liekkikana sen, kun nostaa tasojansa. No sit se on kyllä ärsyttävää, kun noista random encountereista, noista Wild Pokemon taisteluista, niistä saa niin paljon vähemmän tuota experienssiä. Niin Roselia, pitäisikö napata? Ei, meillä on jo Lotad, ruoho- ja vesityypin Pokemoni, niin se on kyllä se, mitä me käytetään. Noin, nyt on Mediopoju 18 tasolla, niin nyt sitten vaihdetaan toi EXP Share teräskädelle. Niin se vaan on. Teräskäsi. Toi Mediopoju pitäisi nyt olla sen verran hyvällä tasolla, että se tuota jo pärjää omillansa. Ei se varmaan ole, mutta ajattelin, kun seuraava Pokemon Gymi tämän Mauville Gymin jälkeen, niin on semmonen, missä on tulityypin Pokemoneja, niin olisi ihan kiva, että meillä olisi joku semmonen, joka pystyisi käyttämään tuota kivityypin hyökkäyksiä. Toisaalta tulityypin Pokemonit on tehokkaita terästä vastaan, mutta toi taitaa kuitenkin olla, onko se ensisijaisesti teräs vai kivi Pokemoni toi meidän Aron? En osaa sanoa, pitää tarkistaa. Ja nyt on taas kerran Pokemon Breederi meitä vastassa, niin saadaan katsella näitä 12 tason Pokemoneja tässä. Ja hipi hiljaa tässä sitten näitä meidän liekkikanan tasoja nostella. Super-effektivillä mennään aivan jatkuvasti. Tailow, onkos meillä lentävää tyyppiä vastaan mitään tehokasta Pokemonia? No kivityyppi olisi tietysti. Mutta onko teräskädellä mitään kivityypin hyökkäystä? Sehän nähdään. Ai, se on vaan ground-hyökkäys ja sehän ei tehoa tohon Tailowiin. No Headputti on tehokas hyökkäys. Katsotaan, pystyykö teräskäsi hoitamaan homman. Pystyyhän se nyt aivan helposti. Paitsi että nyt Growlilla menee attack pikkusen huonommaksi, niin katsotaan, pystyykö. Joo, pystyy! Aivan turhaan epäilin teräskäden taitoja. Sieltä nousee attack 24. Kyllä teräskäsi on kova jätkä. Makuhitaa vastaan laitetaan liekkikana ja sieltä pekkiä sitten flying-tyypin hyökkäystä. Tosta. Ja ei taaskaan ollut mitään sanomista Makuhitalla. Utsyena. Ei vaihdeta, koska pimeä tyyppiä vastaanhan meillä on. On jälleen kerran täällä Fight, hyökkäys, double kick. Ja sehän pistää pimeys, tummat koirat takaisin omalle paikalleen. Zigzagoon, ja kappas vaan, meillä on jälleen kerran supertehokas liekkikana. Se on kyllä, tää on hyvin kasvatettu tää meidän liekkikana, kun sillä on 4 tyyppisiä hyökkäyksiä, niin se pärjää todella moneen. Että
että aluksi mietin, että oliko tämä nyt oikea valinta, kun otettiin tämä tulityypin starter Pokemon, mutta nyt en kyllä yhtään enää epäile. Jah, täällä oli Venturf Town. Eli tää on nyt sitten se missä minne toi Väli tuli asumaan. Eli täällä olisi nyt Pokemon Contest Normal Rank Registration. Joo, eli tänne kun mentäisiin, niin voitais osallistua tuohon Pokemon-näyttelyyn ja sieltä saada sitten noita ruusukkeita, joilla ei tee yhtään mitään. Niin surullista kuin onkin. Mutta mitäs täällä muuten täällä Venturfissa? No, puhutaan Pokemon liigasta. Kyllä toi eliittinelikko, niin se on brutaali. Sun pitää kaikki ne voittaa putkeen, jos sä häviät, niin joudut aloittaa alusta. Wally old buddy, old pal. I lost to you, Floyen, but I'm not feeling down anymore. I have new purpose in life. Together with my Ralts, I'm going to challenge Pokemon gyms and become a great trainer. Noni. Hieno homma. Good for you. Niin, natural environment of this city. Väli vaan henkisesti että fyysisesti täällä voi hyvin täällä kaupungissa, niin hänestä tulee hyvä Pokemon-kouluttaja. Se on hieno asia. Joo. No tosiaan tässä lähellä on semmonen tulivuori. Tulivuori, josta Aha. Meidän liekkikana niin haluaa, että sitä paijataan lisää. No niin, eli tämä on siis se tunneli, mitä sieltä Rustboro Citystä. Verdanturf tää on, eikä mikään Vendaturf. Olen koko elämäni sanonut tätä Venturf-tauniksi, mutta se onkin Verdanturf. Oi, että. Niin. Oi, sieltä Pokemon-kouluttajataistelu. Nämähän on yleensä nämä haikkerit, nämä. Niin. Eiks ne melkein aina käytä kivityypin ja sitten fighting-tyypin Pokemoneen? Täältä vaan kuulkaa lisää vaan experienssiä meidän liekkikanalle, joka pistää kiviä poikki ja pinoon näillä fighting liikkeillänsä. Onko sulla mitään muuta kuin geodudeja? Geodude. Tossa jotenkin näkyy hienosti toi, että tääkin geodude, niin se oli erilaista. Erilaisen luonteen omaava, niin sillä lailla toi Double Kick teki siihen enemmän damagea, mitä tuohon edelliseen. Itse kun meillä ei ole mitään sopivan tehokasta tuosta Flying-tyypin liikettä, joka pistäisi ton Fighting-tyypin matchupin päiviltä ihan yhdellä. Toisaalta me oltais voitu käyttää myös meidän mediopojua. Itse kun en muistanut. Metal Claw. Kyllä me opetetaan Metal Claw ehdottomasti terästyypin hyökkäys. Terästyypin hyökkäys, niin laitetaanko se tohon meidän Hardenin tilalle? Kyllähän se defenssikin on hienoa, mutta toisaalta terästyypin Pokemonilla niin on toi muutenkin toi defenssi aika korkealaatuinen, niin ei sitä ehkä tarvitse käyttää yhtä ylimääräistä vuoroa sitä varten. Tuolla Rock Smashia pitäisi pystyä käyttämään tuohon kiveen, että saataisiin toi reitti tuonne Rustboro Town. Ja meillähän sattuu olemaan edellisellä kerralla, saatiin se Rock Smash ihan sattumalta tuolta eräältä Mauville Townin asukkaalta.
Mut me ei olla opetettu sitä vielä kellekään. Ajattelin, että katsotaan, että kuinka moni Pokemoni sen voi oppia. Muistaakseni aika moni Pokemoni sen pystyy oppia. On surkian pienellä tasolla nää täällä luolassa olevat Vishmurit. Mutta Max Ether. Yes. No niin. Elikäs, katsotaas täältä. Meillä on Rock Smash. Kukas sen oppii? No, näin moni pystyy sen oppia. Rock Smash. Pitäisikö se laittaa? Muistaakseni se on aika tehoton liike. Mitäs Lummenlehdellä on? Lummenlehdellä on tosiaan ton Ghost-tyypin Astonish. Take out, absorb ja nature power. Ghost-tyypin power 30. Se on kyllä heikko, mutta toisaalta. Pitäskö kuulkaas antaa tolle tummalle koiralle tää meidän Rock Smash, kun en oo ihan varma, että tuunko pitämään sitä edes joukkueessa kauheesti, mutta Rock Smashin... No. Ai niinhän se olikin. Meidän pitää toi Mauville sitin se gymi päästä läpi ennen kuin me pystytään täältä avaamaan toi reitti eteenpäin. Niinhän se olikin. Kappas keheveliä. No, mikäs tässä kuitenkin saatiin kerättyä tasoja meidän liekkikanalle tässä matkalla. Ja nyt voidaan itse asiassa lähteä jo pikkusen takaisinpäin. Voitaisiin se cycling roadi käydä vielä pyöräilemässä. Ja kun täällä vielä meillä Pokemon-kouluttajia, jotka haluaa taistella. Bugcatcher, hänkin kohtaa voittajansa täällä. Tosiaan, hyönteistyypin Pokemonit ovat hyvinkin haavoittuvaisia meidän tulityypin liekkikanalle. On kyllä loistavaa, että nämä on nämä suurin osa näistä Pokemon-taisteluista, mitä täällä nyt tulee vastaan tässä Mauville Cityn ympäristössä, niin on nimenomaan näitä, johonka toi liekkikana pystyy super-effekti-liikkeitä käyttämään, niin aivan hienosti tasoja kertyy tässä samalla. Aivan mahtavia experiencejä tulee kyllä. Tää on niinku ihan ylivoimainen tää meidän liekkikana. Ei voi muuta sanoa. Sieltä tippuu Beautyflight ja Dustoxit. Toisaalta 10 tason välikin tossa oli, mutta ei se mitään. Kiitos taistosta. Matka jatkuu. Oliko täällä jossakin vielä meille triatlonisti? Siinä juoksee ja siinä haastaa. Let's have a battle. Tyyppisiä. Edellisellä oli Doduo, mikä sulla on? Silläkin on Doduo. Doduo on kyllä niin nopea Pokemon, että se saa yleensä aina sen ensimmäisen sanan. Mutta tällä kertaa liekkikana oli nopeampi. Kyllä! 18 tason Doduo tipahti. Ja pitäskö meidän ennen kuin me nyt mennään sinne Cycling Roadille. Käydään nyt täällä Pokemon Centerissä. On tuota liekkikanan hyökkäyksiä käytetty niin moninaisesti, että harmittaa, jos sitten yhtäkkiä loppuukin ne super-effektin liikkeet kesken kaiken. Noin. Ja oliko meillä täälläkin vielä jotakin Pokemon-kouluttajia? Kyllä! Näköjään ruohotyypin pokemoneja ja sitten tuolla on joku kalastajakin, niin siellähän pystytään sitten noita
vesipokemoneja hoitelee meidän lumen lehdellä. Ja nämähän kaatuu tunnetusti tosiaan nämä ruohotyypin shroomishit ja muut tämmöiset, niin ihan vaan tulella, ei siinä mitään. Roselia vanha tuttu. Ei, siihen ei kannata koskea. Fyysisillä hyökkäyksillä onneksi tämä meidän Emberion Special Attack, niin voidaan ihan rauhassa heitellä liekkiä. Kiitosta vaan. Jaha, tää tyttö ei taistelekaan. Even if there isn't a boat, you can cross rivers and the sea if you have Pokemon that knows surf. Okei. Okay. No ei meillä vielä sitä oo, sitä surffia. Täällä on rokkari. Rokkari... kitaristi Dalton. No niin, ja niillä on yleensä noita sähkötyypin Pokemonia. Ja tää Magnemite on nimenomaan niitä, mitä toi käyttää toi Watsonikin, joka on siis ton Mauville Pokemon Gymin se mestari, niin nyt voidaan ottaa tämmönen pieni harjoitusmatsi, eli siitä tosiaan tippui yhdellä iskulla Magnemite. Mitäs sulla tota sitten lisää? Magnemite uudestaan. Sekin tipahtaa tästä näin, double kick. Kyllä. Noin. Mikä sitten tulee? Wishmur! Joo, ei vaihdeta. Wishmur, normaalin tyypin Pokemoni, ei siihenkään tarvi muuta kuin double kickia käyttää, niin kyllä menehtyy. Noin, rahana tänne. Okei, nyt vaihdetaan. Vaistoni sanoo, että nyt tulee vesityypin taistelu, ja niin lummenlehti on hyvä valita vesityypin pokemoneja vastaan sen ruohotyypin tehokkailla. Mikä sieltä tulee? Karvanha! Että tätä vastaan olisi ollut hyvä myös toi meidän viekkikana, mutta toisaalta kyllä jonkun toisenkin nyt pitää saada välillä noita tasoja. Se on hyvä kyllä, että noi monesti käyttää noi tietokonepelaajat, niin ne käyttää jotakin semmosia liikkeitä, jotka ei haavoita ollenkaan näitä meidän pokemoneja, niin saadaan sitten ihan tollanen niinku clean victory suorastaan. Noniin. Loistavaa. Ja nyt sinne Cycling Roadille. Täältä vaan. Sielläkin taisi olla sähköpokemoneja, olikohan näin? No. Varmaan ainut paikka, missä saa sisätiloissa pyöräillä tää Pokemonin maailmassa, kun yleensä aina tulee pelihahmo rupeaa kuulemaan ääniä päässänsä siinä vaiheessa, kun pyörällä ajaa jossakin semmoisessa paikassa, missä ei saa. Nimittäin sisätiloissa. Niin, sieltä tulee yleensä Pokemon professorin ääni, että joo, tää ei oo oikea paikka polkupyöräillä ollenkaan. Okei, 17 tason Magnemite. Ai, ja lummenlehti jäi meillä nyt tänne. Oi voi. Ei auta kuin vaihtaa se tonne liekkikanaan, koska ei toi lummenlehti oo nyt hyvä tätä ollenkaan tuota sähkötyypin Pokemonia vastaan, vaikka... Ai! Kyllä oli tehokas muuten toi Sonic Boom -hyökkäys. Tosiaan ei ole todellakaan sanottu, että toi meidän liekkikana nyt aivan hirveästi pärjäisi, jos 17-tasoinenkin Magnemite sai noin paljon lämää. Noin paljon lämää tehtyä. No nyt tarkistetaan, onko se teräskäsi ensisijaisesti teräs on.
ensisijaisesti teräspokemoni, eli ottaa lämää tulihyökkäyksestä aivan tehokkaasti. Okei, eli meidän pitää keksiä joku backup plani sinne seuraavaan Pokemon gymiin. Toisaalta ei sekään väärin ole, jos taistelee tulella tulta vastaan ja niin edespäin. Mutta olisi se kyllä kivaa saada semmonen ihan aidosti vesityypin Pokemonin kanssa. Tai edes tosta meidän lummelehdestä, niin jos se vaikka oppisi jotakin vesityypin hyökkäyksiä, niin se olisi kanssa kivaa. Mutta meillä nyt ei oo yhtäkään semmoista TM:ää. Meidän pitäisi melkein hommata sitten semmonen vesityypin Pokemoni. Ja sitten vielä semmonen vesityypin Pokemoni, joka pystyisi nostaa tasojansa sen verran paljon, että se pärjäisi siellä seuraavassa Pokemon gymissä. Rylle. Voi. No, kyllä on tosiaan tätä Rydell saanut nimensä tänne ympäri Pokemon maailmaa. Se on muuten hienoa noissa Pokemon speedruneissa, kun siinä suurin osa pelistä kuitenkin ajetaan pyörällä, kun se on kaikista nopein liikkumistapa täällä, niin se, että kun totakin on kuitenkin loppujen lopuksi aika vaikea ohjata silleen, että sä et osu yhtään kertaa seiniin pyörää, niin sit on hieno seurata, kun ne on harjoitellut sitä varmaan päiväkaupalla sitä, että miten tätä pyörää ohjataan sillä lailla, että sä et menetä sitä momenttia noihin seiniin törmäämällä. Ja tällä lailla näin täysiä ne menee. Oi jo siihen törmäs. Ja sieltä taistelu. My thighs are like rocks. Joo. No, siltä näyttää. Reidet on kyllä hyvin treenatut. Pitäisikö välillä double kickata? Ne on tosiaan, kun on super effective, kun ne on terästyypin pokemoneja, noin Magnemiteit. Teräs- ja sähkötyypin pokemoneja. Ja sitten siinä vaiheessa, kun siellä kumminkin siellä on siellä Mauville gymissä, niin siellä on sellaisia puhtaasti sähkötyypin pokemoneja, niin sitten tää liekkikana ei olekaan enää super effective. No niin, eli täältä tulee nyt yksi Voltorbi, joka on nimenomaan semmonen mitä seiskataso. No niin, ei saatu testata, että miten liekkikana pärjää oikeesti noita sähkötyypin pokemoneja vastaan. No, se nähdään sitten siellä Pokemon gymissä. Mullakin sähkötyypin pokemoneja. Seiskatyypin tosiaan, kun seiskatason Voltorbi. Ei tästä nyt voi sanoa, että aivan mahdottoman haastavaa reissua tästä pyörätiestä tullut. No, ootko sinäkin seiskatasoinen Voltorbi? Oot. Siitä huolimatta pelottaa mennä tuonne Pokemon gymiin, vaikka tässä nyt menee näin hyvin kaikkia sähkötyypin pokemoneja vastaan, kun ne on kuitenkin aina sillä Pokemon gymin sillä mestarilla, niin sillä on aina joku ässä hihassa siellä. Ja muutenkin, kun ne käyttää yleensä nämä sähkötyypin pokemonit sitä paralyysiä, niin pitää yrittää muistaa laittaa tälle liekkikanalle toi joku semmonen berri, joka parantaa automaattisesti sen paralyysin, ettei tarvi sitten sen kourissa kitua. Kolmetoista kertaa, noniin. Okei, eli tää oli siis joku kisa vai? No, kokeillaanko uudestaan? Oho, tilalle meni. Uusiksi. Mm.
asialta tuli osu. Että. Noni, nyt pitäisi sitten uskaltautua sinne Mauville, Jymiin. Käydään noi esitaistelu, esikarsinnat täällä ensin pelaamassa ennen kuin astetaan sitä itse vihulaista vastaan tuolla ihan loppupäässä. Champion Bound Flujien. What's on the leader of Mauville, Jym? Use electric type Pokemon. No niin. Okei, eli hän kertoo sitten, että vesityypin Pokemonilla ei kannata sähkötyyppiä vastaan asettua, mutta voisit kertoa, että mikä sitten tehoaa? Erillisessäkään Jymissä ei kertonut, että mikä on tehokas fighting-tyyppiä vastaan. Et mitään hyötyä tostakaan neuvonantajasta. Jaha, kitaristi Kirk. Kapteeni Kirk meitä vastaan asettuu. Ja nyt kokeillaan sitten, että kuinka hyvin noi kestää tätä meidän tota special attackia, nämä tämmöiset 18 tasoiset. Hyvin näyttää kestävän. Eli voi sanoa, että ei sähkötyypin pokemoneista tuu ihan selvää voittoa. Että ne, jotka on sekä teräs- että sähkötyypin pokemoneja, niin jos me saadaan ensimmäinen sana, niin siinä on voiton avaimet. Iron Defense. Katsotaanpas, minkälainen liike se on. Hardens the body surface to sharply raise defense. Okei. En oikein tykkää näistä statsia nostavista liikkeistä, vaikka tuota, tääkin varmaan paljon parempi kuin se Harden, mutta tuota, en tiedä, kun tällä on hyvä defenssi jo alkujansa, ja sitten jos tulee special attack, niin sitten se ei kuitenkaan auta mitään, niin antaa nyt olla, ei opita sitä iron defenssiä. Saa nähdä, tuleeko vielä katuma päälle jossakin vaiheessa, mutta tuota, näillä mennään. Kapteeni Kirk kohtasi voittajansa. Pokemon and Rock, it's all about heart. Ooh, yeah! Jim's got puzzles. Joo. En tiedä, tarvitaan niitä puzzleja niin hirveästi harrastaa, jos vaan kulkee teidän ylitte. Miten Zigzagoon on sähkötyypin Pokemon? Kysy vaan. No, se tippuu ihan samalla lailla kuin nämä muutkin normaalia ja terästyypin Pokemonit. Fighting-liikkeillä. It's not fun to lose. No ei ole, ei. Mitäs Pokemoneja sulla on? Battle Girl Vivian. Meditite. No ei tääkään oo kyllä mikään sähkötyypin Pokemoni, anteeksi nyt vaan. Oi, Thunder Punch! No ei ollut kauhean tehokas. Pelkäsin jo, että tulo kuolema. Ei sentään. Mitä ihmettä täällä on täällä oikeesti täällä Mauville Jymissä? En mä oo mitään sähkötyyppiä nähnykkään. Toisaalta sähkötyypin hyökkäyksiä toki oli. Voi olla, että toi Zigzagoonikin, niin se voi oppia jotakin sähkötyypin hyökkäyksiä. Voltorppi. Emperiä vaan. Ei! Defenssi laski kauheesti. Ei! Hyökkäys tulee. Ei ollutkaan, se vaan latas voimaa. Voimaa itteensä. Hyvä juttu, saatiin tiputettua se. Ai että, nyt rupee pelottamaan oikeesti. Pitää kyllä ostaa jotakin super potioneita tai jotain tämmösiä tänne. Koska jos liekkikanalle käy ohraisesti.
okei, Double Kickillä kannattaa näköjään iskeä noita Voltorppeja, niin se saattaa olla, että se tipahtaakin. Vaikka Special Attack onkin parempi, niin tuo kuitenkin toi näköjänsä toi Emberi on heikompi kuin toi Double Kick. No niin, nyt löytyy hyvä tekniikka-taktiikka. Oi! Toi Sonic Boom on aivan sairaan tehokas liike. Ittekin kun sen oppis, niin olis hienoa. Noin, nyt ei oo enää kuin toi salimestari meillä tuolla vastassa ja... Ja sitä ennen käydään kyllä tuolla Pokemon Centerissä ja sitten voitais oikeastaan käydä ostamassa sitten se Super Potion, niin kuin oli puhetta, niin voi hyvillä mielin sitten siirtyä tonne sähköisten taistelujen ihmeelliseen maailmaan. Hope to see you again. Tostahan on paljon ollut puhetta, että kun toi Pokemon Centerin neitonen, niin se sanoo, että joo, että haluan, tai toivottavasti näemme teidät pian uudelleen, niin tavallaan se, että se niin kuin toivottaa sitä, että toivottavasti sun Pokemonit joutuu huonoon happeen, että me saadaan hoidettua niitä täällä sitten. Mutta toisaalta on toi Pokemon Centeri paljon muutakin kuin vaan noiden Pokemonien parantamiseen. Kumminkin voi käyttää sitä PC:tä, johonka voi ne säilöä ne Pokemonit, ja sit siellä pystyy niitä Link-battleja harrastaa ja niin edespäin. Eli täällä meillä on Watson, Mauville Cityn Pokemon Gym Leader. Ja nyt sitten meidän liekkikanan taidot punnitaan, että onko siitä pistämään nää Magnemaitit, 22-tasonen, aika korkeatasonen. Onko siitä pistämään ne matalaksi? Double Kick vaan peliin ja aika hyvin kyllä tehoaa. Ei ollut ensimmäisestä Magnemaitista yhtään mihinkään. Mitä sanoo seuraava vastustaja? En muuten muistanut pistää sitä paralyysiä parantavaa Mariaa. Mutta mitenköhän tässä nyt käy? Voltorppi. Emme vaihda Pokemonia. Vaikka vahingossa painankin, eli Voltorppi nyt tiputetaan. Seuraavaksi Double Kick oli hyvä sitä vastaan. Ei, mutta se oli niin nopea, että se kerkisi käyttää Sparkia. Critical hit tietenkin, ja paralyysi. Olisiko enää pahemmin voinut mennä? Olisiko voinut pahemmin enää mennä? Mielestäni ei voi. Nyt on pakko täältä äkkiä ottaa toi paralyysin parantava. Onko se toi Cherry Berry? Cherry Berryä käytetään ja sen jälkeen, seuraavan hyökkäyksen jälkeen käytetään tätä Super Potionia. No, kun Leader Watsonikin käytti sitä, niin mekin käytetään Super Potionia. Missä meidän Potionit on? Vai Soda Poppia? 60. Super Potion 50. Käytetään Super Potionia. Meillä on ihan järjettömästi niitä. Kyllä haluan saada aika korkealla. Nyt se taas käyttää sitä. Ei. Oh, ja aina paralyysi, aina tulee paralyysi. Onko se niinku varma paralyysi, jos toi Sparkit käytetään? Näköjään on, okei, okay, eli ei tästä mitään tuu. Tästä nyt mitään tuu. Ei! Olipas yllättävä käänne. Nyt on pakko ruveta käyttää taas näitä parantavia tavaroita ja kuinkahan paljon toi Magnetoni pystyy tekemään sitten lämää meidän otetaan Soda Poppi tosta. Kuinkahan paljon toi Magnetoni tekee meidän liekkikanalle lämää? Shockwave! Se on tehokas hyökkäys! Oi, mutta ei niin tehokas, etteikö pystyisin välillä Double Kickia käyttämään. Yes, critical hit! Ei olisi voinut tulla parempaan saumaan. Ai, et!
Mutta kyllä tuuri ei petä, ei voi muuta sanoa. Kyllä nämä on semmosia jännitysnäytelmiä, nämä Pokemon gym-taistelut. Paralyysiä tulee ja critical hittejä meikäläisen. Kyllä jotakin pitää saada takaisinkin. Kyllä oikeus tapahtui. Ended up giving me a thrill. Take this badge. Kyllä. Dynamo Badge Watsonilta. 3/8 kerätty näitä Pokemon Sapphirein pätsejä. Ja Rock Smashia pystytään käyttämään taistelun ulkopuolella. Sen lisäksi saadaan toi ukkostyypin hyökkäys. Katsotaan, pystyykö joku meidän Pokemoneista oppimaan ton Shockwavein. Se on tehokas hyökkäys, kuten näitte tuossa äskeisessä taistelussa. Veikkaan, että kukaan ei sitä voi oppia, kun meillä ei ole yhtään sähkötyypin Pokemonia. On, se on mediopojukin, sen voi oppia. Ja teräskäsi kanssa. Pitäisikö mediopojulle opettaa sähkötyypin hyökkäys? Teräskäsi, mediopoju. Mediopojulla on niinku psychic-hyökkäyksiä. Mutta sitten siitä tulisi vähän vielä tehokkaampi, jos sille laittaisi sitten sähkötyypin hyökkäyksenkin. Muuten se on vähän, se ei ole niin monipuolinen. Teräskädellä taas, niin sillä tulee olemaan teräs- ja kivityypin hyökkäyksiä. Ja sillä oli myös se ground-tyypin hyökkäys, niin siinä on kuitenkin kolmea lajia. Niin kyllä mediopoju sen oppii, se Shockwave. Näin se on nähtävä. Täältä otetaan tuota growli pois. Ei ole mitään hyötyä growlista, joka siis on se siinä mielessä hyvä, että attackia vähentää, mutta kun tosiaan tarkoituksena on niitä one hit killejä ja niin edespäin harrastaa tässä pelissä, niin kyllä Shockwave on Shockwave. Ja nyt meillä on tosiaan sähkötyypin hyökkäys, joka on sekä vesi että lintupokemoneja vastaan super effective, niin what's not to like? Ai että, kyllä on nyt hyvä fiilis. Jännittävä Pokemon Gym -taistelu takana ja nyt voidaan taas hengähtää hetkeksi ja keskittyä tähän tarinan edistämiseen ja tämmöisiin tavallisiin Pokemon -kouluttajataisteluihin. Mutta sitä ennen ajetaan taas täydellä vauhdilla tällä meidän Magpikella tänne Verdanturf. Oliko se Verdan? Verdanturf Towniin ja tänne sitten nämä rakastavaiset yhteen jälleen kerran liitetään, kun saadaan toi Rock Smash käytettyä. Ja sinä, Vismuri, siitä tainnut yllättävän nopeasti. Noin. Ja sitten siitä Rock Smash. Hyvä tumma koira. Noin sieltä. Mitä saan? Saanko strengthin vai mikä toi oli tuo HM04? Strength. Muscular Pokemon. Where to learn that it would be able to move even large boulders. Okei. Okay. Onkohan meillä ketään semmoista Pokemonia, joka voisi sen oppia? Toki varmastikin tarvitaan jälleen kerran joku patchi, että voidaan sitä käyttää taistelun ulkopuolella. Lummelehti ja teräskäsi voi oppia strengthin. Katsotaanpas, kuinka tehokas tämä strengthi on. Strengthi 80 builds enormous power, then slams the foe. Headbuttikin on 70 vaan. Strengthi olisi niinku 10 tehokkaampi. Pitäisikö se vaihtaa tähän taklen tilalle? Tämä on vaan 35 ja äkkurasikin on 95. Sitten meillä olisi tosiaan... Joo, kyllä, näin me tehdään. Hyvä. Ja nyt sitten mietitään tämmöstä asiaa, että ruvetaanko me treenaamaan meidän tumma koiraa. Olisi kiva saada joku Dark-tyypin Pokemoni. Olen miettinyt sitä, että
että saattaisi olla, että rupesin kouluttamaan myöhemmin tässä pelissä tota karvanhaa ja sitten siitä tekisin tommosen Sharpedon, niin siinä olisi sekä vesi että pimeä tyypin Pokemoni. Mutta sitä ei taida vielä tässä vaiheessa saada itsellensä. Vielä tota, kun noita psychic-pokemoneja, niin niitä ei nyt oo ihan juuri tulossa meitä vastaan todennäköisesti. Niin tota, mennään nyt tällä kokoonpanolla, että Liekkikana, Lummenlehti, Mediopoju ja Teräskäsi saa olla tää nyt tää meidän ydinporukka tässä. Ja tota, Tumma Koira on Rocksmash HM-orjana. Ja no vesilokkia voidaan pitää sillä lailla, että sitten saadaan, tai kun saadaan toi Fly, liike, niin sitten voidaan lentää sillä sitten paikasta toiseen, mutta tosiaan se olisi kyllä kiva se Sharpedo saada, eli se karvanha, ja kehittää siitä sitten se toinen muoto, niin sitten olisi pimeys- ja vesityypin Pokemoni. Mutta, oikeastaan ajattelin, että voitaisiin jättää tämä osa tähän, kun saatiin tommonen kunniakas voitto. Katsotaan täältä, siellä näkyy meidän tota Dynamo-patchi. 3.8. tosiaan on saatu noita patcheja jo kerättyä. Ja Pokemonit tosiaan, Liekkikana, kaikkia muita selvästi edellä. Mutta tosiaan, kun nää rupee olemaan noi kaikki meidän kolme muutakin Pokemonia, niin sen verran hyvällä tasolla, että ne pärjää kyllä sitten noissa taisteluissa, jos siellä sattuu tulemaan semmonen, jota vastaan ne on super effective. Niin. Ei siinä mitään. Oikeastaan mietin, että pitäisikö seuraavan osan alussa mennä tänne Pokemon Contestiin kokeilemaan, että voidaanko me saada toi normaali tason toi nauha täältä. En tiedä. Mietin asiaa ja päätän sitten tuossa tota, ennen seuraavan videon aloitusta, että miten tehdään. Että kun todennäköisesti kuitenkaan en aio käyttää sitä aikaa niin hirveästi noiden berryjen tekemiseksi noille blokeiksi. Jos et sä käytä noita pokeblokkeja nostamaan niitten tuota sitä näyttelyarvoa, niin sä et todennäköisesti voita niitä korkeamman tasojen Pokemon-näyttelyitä, niin en tiedä, että onko se turhaa lähteä edes yrittämään niitä. Mutta sen nähdään seuraavalla kerralla. Kiitos kaikille seuraamisesta. Tämä oli hyvin Pokemon-taistelu täyteinen osa Pokemon Sapphirein Let's Play, eli pelataan sarjaa. Seuraavaksi lähdetään kiipeämään kohti tuota Tulivuorta ja siellä sijaitsevaa seuraavaa Pokemon Gymiä ja niin edespäin. Minä olin Fuojien ja tämä oli Pokemon Sapphirein Let's Play, eli pelataan. Nähdään seuraavalla kerralla. Se on moi!